Elikkäs niin se on paska videoblogi tässä taas, terve morjesta, näin päin kun pitää moikata, no jotain kuitenkin. Se on arvonnan paikka, nimittäin sikäli että on yli 10 tilaajaa, niin siitä pitää järjestää arvonta blogissa. Täydellinen viihdepaketti on tänään arvottavana. Tässä näkyy, siinä on kosteuspyyhe, sponsored by SAS. Sitten on mamanuudeleita herkkutteluhetkiin ja sitten on Reijomäen Vares pimeyden tango kirja. Niin sahakeli, en tajunnut katsoa, että mitä niin kuin muut videoblokkeja, että millään tai näissä niin kuin voi voittaa, mutta sanotaan vaikka, että jos kommaatte, niin voitte voittaa. Laittakaa kommentteihin, jos ette halua palkintoa. Tai jos haluatte, niin mulla ei mitään hajua, miten helvetti tämä toimii. No, mutta arvontaan kuitenkin. Sillä siellä. No niin, moi!